Moikka, mä oon Lotta Kemppinen. Urheilijalle ruoka on ihan sikatärkeää polttoainetta, että me jaksetaan tehdä kaikki meidän suoritukset kentällä ja kisatilanteissa. Ja ilman ruokaa niin ei kyllä tulisi tällaisia tuloksia. Seuraavaksi tällainen mulle aika helppo tällainen arkiruoka, eli puuro suoraan uunista. Sitten ei kun vaan uuniin tästä suoraan ja sitten voikin tästä lähteä treenaamaan. Tää on kyllä näppärä, kun tälleen treenin jälkeen niin ruoka ottaa valmiina uunissa, että sen kun avaa uunia ja laittaa pöydälle, niin pääsee periaatteessa heti syömään. Jäi kun vaan hyvää ruokahalua.